Mulle kävi semmoinen niin kuin tuuri ehkä, että kun mä 55 aloitin taideteollisessa, eli niin sanotussa Ateneumissa siihen aikaan. Ja järjestettiin huonekalukilpailuja, ja mä satuin sovittamaan sitten yhden eka-palkinnon semmoisen nojatuolista, ja he sitten alkoi sitä sitten valmistamaan ja mainostivat Helsingin Sanomien etusivulle ja mun nimi oli siinä. Niin ei mennyt kyllä montaa kuukautta, kun kukkapuro oli tunnettu. Eli se oli se hurja alku. Niin, että siitä mä sitten, pääsin heti alkuun. Joo. Silleen mä oon sitten eri tehtaalle suunnitellut sitten. Freelancerina tosin. Niin. Kaikki nämä vuodet läpeensä koko ajan. Kaikki. Joskus kun on sanottu, että sulla on ihan niin kuin oma linja, mä sanoin, että miten niin, että minähän olen aina trendejä seurannut. Niin. Että 50-luvun malleja kun katsoo, niin ne on just sellaisia vinojalkaisia 50-luvun huonekaluja. Niin. Ja 60-luvulla taas tämä lasikuitumallisto, niin se on ihan semmoinen kansainvälinen modernin tavoittelu. Ja. Puhumattakaan sitten 70-luvua, joka on niin kuin sorsi vaan ergonomiaa. Silloin ei niin kuin kauneutta enää sallittu, vaan se piti olla ergonomiaa. Niin. Se piti olla vaan teknistieteellistä taloutta. Ja sana taiteellisuus oli jätetty vekeä. Mutta se mulle sopi. Mä tein sitten semmoisia lahjomattomia fysiologisia muotoja, jotka nyt osoittautuukin niin kuin aika esteettisiksi. Niin, joo. Ja 80-luvulla taas tuli se postmoderni kausi. Sitten mä pääsin oikein irrottelemaan niin, kaikkia muotoja. Joo, se varmaan. Eli kyllä mä oon niin kuin aina sen ympäristön paineessa tehnyt. Niin, joo. Tänä päivänä jossain määrin ekologia niin kuin on niin puristava asia, että pääsenkö mä niin kuin siihen semmoiseen puusta tekemiseen. Suomessakin, niin kuin nyt Kiinassa on nämä bambukokeilut. Joskus on niin kuin imaginaarisesti maineen kannalta tai tunnettuisuuden kannalta joku malli hirveän tärkeä, mitä ei sitten kovin paljon valmisteta. On esimerkiksi tämmöinen iso muovituoli, minkä mä tein 60-luvun alussa. Siitähän on tullut mulle tämmöinen tavaramerkkimerkki. Eli kumpi on tärkeämpi, semmoinen kuin sen maine vai se, mitä tehdään paljon ja työllistää paljon tehdasta. Kumpi on tärkeä? No kyllä mä sanoisin, että Ehkä se kuitenkin se työyhteisön ylläpito tulee näistä niin kuin massa-artikkeleista, joita mä oon sitten tehnyt loputtomasti. Mitä ei kukaan tunnekaan, että mä oon vaan tehnyt töitä, joita käytetään sairaaloissa ja teattereissa ja siellä sun täällä valtavia määriä tehty. Nansingin metsäyliopiston design-osastossa oli luentomatkalla, niin sen luennon jälkeen tultiin multa kysymään, että kiinnostaisiko tämmöinen yhteistyö. Eli siellä niin kuin, se kysyttiin ihan tällä tavalla henkilökohtaisesti. Ja siitä se lähti pyörimään sitten. Että se lisenssivalmistaja Kiinassa tekee vaan niin kuin kauko-itää varten. Ja nyt viimeksi niin on hyväksytty USA:n vienti. Yksi pöydän äärestä niin lausahti, että bambuhan on Kiinan koivu. Mä sanoin, että toi oli hyvä slogan. Eli kun mä vertasin, että kasvaa nopeasti joka paikassa, kaikki pöhekät täynnä koivikoita. Eli se on niin kuin bambukin, että se kasvaa. Tosin vähän nopeammin vielä bambu.